Mikä merkitys pelaajauran alussa on ollut tuella, jonka olet saanut muilta? No se on ilman muuta tärkeää. Jokainen lapsi, nuori tarvii sitä tukea. Ensimmäinen tuki tietysti tulee aina perheeltä. Mulla on isä ja äiti, molemmat pelasivat jalkapalloa. Ja isä oli pitkään silloin juniorivalmentajana ja oikeastaan vasta lopetti sitten, kun mä siirryin miehiin. No se oli lauantai-aamu kuitenkin ja Olalaaksolla piti palaveria tuolla, mikä toi oli ainoa rakennus silloin. Ja mua huudettiin puhelimeen, se virkailija tuli hakee puhelimeen, mun veli soitti, että sulle on syntynyt poika. Poikamaajoukkue ehdokkaiden leiri tuolla Pajulahdessa ja Jari oli silloin tämän mittainen pystytukka musta ja pohja oli niin kuin meikäläisen ranneen. Mun piti valita joukkueen PM-turnauksen Tanskaan. Sitten mä yöllä heräsin, mä, että ei ole, mitä mä teen. Se on niin pieni, mutta se on niin taitava, niin hyvä. Mun on pakko ottaa se mukaan. Tämä ensimmäinen ottelu Yrjö Happonen, Jari, jotka oli parhaat kaverit keskenään, pisti Tanskaa vasta siellä Nuiborossa semmoisen kuljetin päin, että Tanska hävisi meille ja siitä alkoi Jarin maajoukkueen uraa. Millaista tukea uransa päättäneet pelaajat voisivat tarjota nuorille jalkapalloilijoille? No se riippuu tietysti roolista. Vanhat pelaajat voi olla valmentajina, voi olla muissa tehtävissä, mutta edelleen mä sanon niin kuin siitä, että se perhemerkitys on hirveän niin kuin tärkeää. Että vanhat pelaajat tietysti pystyy antamaan niitä neuvoja, mutta myöskin niin kuin sitä semmoista, että se on oikeaa ruokaa ja osaa komentaa ajoissa nukkumaan ja sitten jälkeen niin vielä harjoituksia. Me oltiin maajoukkueiden kanssa Lahden hallissa. Litmanen oli aina siellä. Oli aamutreenit tai iltatreenit, se oli siellä omiin nimiin treenaamassa. Kerran muistan, kun Jari kertoi sitten, että Euroopassa on niinku kolme hänellä suosikkijoukkuetta. Ne on niinku Liverpool, Barcelona ja Ajax. Ja jostain syystä se jäi sitten niinku mieleen. Ja Jari jostain muistan, että kävi sitten leirillä jossain Barcelonassa ja pisti korttia tulemaan. Mutta se on semmoinen, että jotenkin kertoo ehkä siitä kunnianhimosta ja tavoitteen asettamisesta silloin jo nuorella iällä, kun ehkä me muuta ei ajateltu sillä, että se olisi edes mahdollista suomalaiselle pelaajalle. No kyllä ehdottomasti voi sanoa, että kun oltiin 92 Brasiliassa, Brasilia vastaa Suomi, Cuiabaassa keskellä Etelä-Amerikkaa ja 32 asteen lämpötilassa, se oli Brasilian huippujoukkue Pepeton johdolla meitä vastassa. Ja me johdettiin peliä pitkään. Jarin huikean vaparipotkun jälkeen tehtiin maali ja niukasti hävittiin, mutta Jari löi itsensä läpi siinä kansainvälisesti kerta kaikkiaan. Siellä Brasilia oli ihmeissään, että mikä mies tämä Litmanen on. Ja se jää kyllä todella hyvin mieleen. Entä mikä merkitys lasten ja nuorten jalkapallon tukemisella on sinulle? No mulla on kaksi omaa poikaa, niin mä olen niitä nyt yrittänyt tosiaan kuljetella harjoituksia ja välillä vähän neuvoa ja kertoa niinku semmoisia asioita, mitkä on niinku tärkeitä. Ja sitten tietysti olenhan mä Jalkapalloliitossakin ollut niinku nuorten puolella useita vuosia tuossa. Tällä hetkellä en ole, mutta olin tuossa jossain vaiheessa. Että mulla se on ollut lähellä sydäntä. Sitten kerran jollain matkalla niin satuttiin lentokoneessa, oli niin lähellä siinä, niin mä kysyin häntä sitten, että hei Litmanen, onko mahdollisuutta, että kun Ajaxille tuli sinne Hollantiin uusi stadion, että pääsisi näkemään sen ja sitten kun siellä ne esitteli sitä stadionia, niin sitten kun mentiin fysiohuoneeseen, niin sitten tämä esittelijä sanoi, että siinä oli kolme hierumapenkkiä, niin tiettekö te, kenen tämä on? Ja se ei kai kukaan tiennyt, niin se sanoi, että tässä on aina Litmanen vaan, että pelaajat aina naureskeli, että asuuko se täällä tuossa samassa paikkaa, että halusi pitää lihaksista kunnossa. Kerro joku muisto Eerikkilästä junnuajaltasi. No se on helppo sanoa. Se oli se ensimmäinen kerta, kun mä tänne aikoinaan tulin. Niin olinko mä silloin 13-vuotias vai 14-vuotias. Ja se oli, silloin pelattiin semmoinen niin kuin piirikap, C-junioreiden piirikap. Ja sieltä alueittain parhaita pelaajia tuotiin niin kuin sitten tänne. Täällä oli useampikin leiriä. Ja se oli se ensimmäinen muisto silloin tästä Eerikkilästä. Ja tämä on valtavasti kehittynyt ja muuttunut siitä, kun mä ekan kerran olin. Mutta se oli se ensimmäinen kerta ja se on jäänyt mieleen. Jari on ollut se pioneeri suomalaisessa jalkapallossa. Jari on näyttänyt kaikille niin kuin aikalaisille ja tuleville pelaajille ja nykypelaajille, nykynuorille sen, että suomalainen pelaaja pystyy
pystyy murtautumaan ihan absoluuttiselle maailman huipulle. Ja se, että tämä on niin kuin yksi tapa osoittaa sitä arvostusta. Ja samalla tavalla Jari on tehnyt paljon työtä sen eteen, että tuodaan historiaa niin kuin aikaisempia pelaajia ja aikaisempia sukupolvia. Ja mun mielestä tämä on hyvä taas yksi askel siihen, että me niin kuin arvostetaan suomalaisen jalkapallon historiaa. Mä oon ollut onnekas ja tavannut aika suuren osan niistä henkilöistä, mitkä on tuolla seinällä nuoremmasta päästä, mutta musta on tosi tärkeä ja itse kullekin meille se, että katsoa, mistä kaikki lähti. Suomella on historiaa aika pitkä ajan takaa myös jalkapallosta, niin on todella mainio ajatus, että tuodaan tällä tavalla esille tässä yhteydessä. Tämä on niin kova kulttuuriteko, että jos näistä on kiinni jalkapallon nouseminen Suomessa ja vielä täällä, kun nuoret näkevät ton, niin tietävät, että tässä on muutakin takana kuin vaan se oma rakas innostus jalkapalloon. Se on nyt sitten sun vuoro ruveta tätä palloa kesyttämään. Ole hyvä. Kiitos.